No tervehdys. Nyt ollaan vihdoin päästy hyppäämään tähän idän pikajunaan. Ja tallailtiin tossa eilen päivä Moskovassa, joka oli kyllä tosi mielenkiintoista. Mä voisin melkein näyttää vähän tätä meidän hyttiä, että millainen tää on. Tossa on hattuhyllyä, mihin mahtuu tavaraa. Ja tommonen isompi hylly tuolla hytin oven yläpuolella. Ja mahtuu hyvin kamaa. Sitten tuolla ovessa kivana yksityiskohtana on tommonen salpa, minkä saa kiinni yöksi, ettei tarvitse pelkää varkaita sitten. Mehän viriteltiin tähän yläpetin päälle tää meidän flop-teltta tämmöiseksi pöydäksi, jolle kyllä konnari naureskeli. Oivaltavaa. Siinä on pete. Sitten alempaan Ile puuhailee jotenkin huoltotoimenpiteiden kanssa. Sitten meillä on onneksi tää toinen alapulkka on tyhjillään. Vaikka on meillä rotta mukana, mutta en tiedä missä se on. Sitten tässä on tämmönen pöytä. Piru vielä tuli muuten kylmä yöllä ja täällä on tämmöset pienet peitot, mitkä kuuluu mukaan, mutta ne on niinku tosi kapeet. Ei ihan yllä. Semmosta tällä kertaa. Myöhempään. Moi.